Hiipe hei videon katsoja. Nyt olisi pölöttelyä taas, kun YouTube keksi kaikessa viisaudessaan päivittää jälleen kerran sitä, että kuinka me voidaan keskustella ja pölötellä täällä YouTuben ihmeellisessä maailmassa. Tosin minäkin pölöttelen jo muuallakin kuin vain täällä YouTubessa, missä sinä melko varmasti tämän videon katsot. Mutta joo, nyt tuli sellaiset säännöt kiusaamiseen liittyen. Eli oliko se nyt eilen? Kyllä, 11.12.2019 YouTube tuli ja julkaisi uudet säännöt siitä, että periaatteessa mikä katsotaan kiusaamiseksi, verkkokiusaamiseksi tai jopa vihapuheeksi. Tänne on laitettu sellaisia asioita kuin muun muassa kuin ikään, sukupuoleen, rotuun, uskontoon, seksuaaliseen suuntautumiseen sekä itsensä ilmaisemiseen. Nämä alueet on kaikki siis nyt suojattuja. Näihin ei saa, näistä ei saa puhua, sanotaan negatiiviseen sävyyn esimerkiksi enää. Eli jos sä olet vaikka homoja vastaan, niin sä et saa sanoa sitä, että sä olet homoja vastaan. Varsinkaan silloin, jos sä saat YouTubessa mainoksia. Eli sä oot tässä partner-programmissa. Mutta se, että nyt sanotaan tavallaan, että meidän täytyy käyttäytyä tosi hyvin ja me ei saada puhua ilkeästi. Mä ymmärrän sen, että me ei saada puhua ilkeästi niinku toista kohtaan, tavallaan niin kuin kasvotusten. Mutta se, että me ei voitais puhua tavallaan niin kuin jopa ihmisistä voidaan puhua videoilla mielipiteitä. Ja jos tulee vaikka se, että tämä, josta sä puhut, on homo, ja sä sanot vaikka näin, että ja se on vielä homokin, niin se katsotaan nyt sitten automaattisesti vihapuheeksi. Ja ilmeisesti tällä ei haeta nyt sitä, että sä vihaisit homoja, mutta jos sä nyt vaan et tykkää jostain tietystä ihmisestä, joka sattuu olemaan homo, sun kanava voidaan poistaa, sun videot voidaan poistaa ilmoittamatta sulle. Ihan vaan sen takia, että sä olet sanonut joskus, että se on vielä homokin vaikka. Esimerkiksi näin. No. Sitten on tämä, että rotuunhan ei ole saanut puuttua pitkään aikaan, mutta mun mielestä se on nyt on kanssa yksi juttu, että mun mielestä esimerkiksi vitsejä voidaan käyttää, että yön timot ynnä muuta, niin sillähän tiedetään, mitä sillä viitataan. Mutta sitä ei saa sanoa ääneen, koska se olisi vihapuhetta. Tai uskonto, että uskontohan on mun mielestä ainakin sellainen asia, mistä pitäisi voida keskustella vapaasti. Uskonnosta pitäisi saada puhua myöskin negatiivisesti, jos sua suututtaa jossakin uskonnossa jokin asia, kuten tyttöjen ympärileikkaus tai silpominen. Että jos se vihastuttaa sua, niin sun pitää saada lupa, tai sulla pitäisi olla oikeus näyttää se, että sä todellakin vihaat sitä osaa ainakin siitä uskonnosta. Ja kaiken maailman hunnuttamisia sun muita. Mutta siitähän nyt tehdään, sekin on nyt tehty siihen, että se on vihapuhetta, ja jos sä siitä sanot ääneen videolla, että juuri sinä et pidä näistä asioista, niin se voidaan ihan oikeasti katsoa vihapuheeksi ja poistaa. Se video voidaan poistaa, ja sit jos sä vielä siitä haluat puhua, niin sit sulta voi jäädä koko kanava. Eli YouTube on nyt lähtenyt ihan sille linjalle, että kaikki tällainen niin kuin negatiivinen, mikä voidaan niin kuin tavallaan nähdä kiusaamisena tai vihapuheena, niin se johtaa nyt sitten automaattisesti tai lähes automaattisesti kanavan poistamiseksi. YouTube nyt periaatteessa tekee itsestään taas kerran sellaisen entistä enemmän, että nämä muut loukkaantujat, tavallaan tämmöinen muiden puolesta loukkaantujat, niin ne saa enemmän työkaluja poistaa YouTubesta sellaisia kanavia tai sellaisia videoita, joista he eivät pidä. Sieltä saatetaan hakemalla hakea jotain tällaisia just tämmöisiä viittauksia, kuten aikaisemmin sanoin esimerkkeissä,
Niin näitähän ne tulee nyt hyödyntämään, ja nyt näissä kaikista YouTuben muutoksista, mitä nyt viime aikoina on nähty parin viime vuoden aikana, niin et kun ollaan menty tällaiseen suuntaan, niin ne kuuntelee niitä puolesta loukkaantujia. Tää on mennyt siihen, että en mä enää, niin kuin, siis enhän mä voi itse, siis vaikka mulla ei olisi mitään tollasia, mun videot ei yleensä koske asioita, joissa mä puhun jostakin sukupuolista tai seksuaalista suuntautumisista tai jostain tommosesta, eikä mua niin kuin, ei mulla ole mitään mielipidettä, olkaa mitä ootte. Mut siis niin kuin, ei, en mä niin kuin, että muitakin, että muita ihmisiä tai kaikkia ihmisiä kuitenkin sanotaan, että sä et saa sit sanoa noin. Niin se jotenkin siis, että miten se, mä en pysty tukemaan niin kuin sitä ajatusta, mä en pysty tukemaan sitä palvelua silloin, joka niin kuin laittaa sen käyttäjät tällaiseen asemaan, että missä niin kuin missä heidän täytyy totella tai muuten. Siis totta kai räikeimmät asiat, niin kuin, kyllä mä ymmärrän sen, että niin kuin, kun mennään räikeisiin ja ylitetään se ihan oikea raja sen suhteen, että mikä on sitä vihaa ja mikä on sitä sitten sitä kiusaamista. Mutta justiin se, että nyt pelkästään tällaisesta niin kuin, hölmöstä huuleheitosta niin kuin, voi joutua. Ja sitten se on justiin sekin, että mikä se nyt on, että nyt meitä estetään ihan oikeasti. Homovitsejä ei saa enää sanoa täällä, tai muut, se on sitten bannia saman tien, että niin kuin, ja siis näihin kaikkiin, ikään, sukupuoleen, rotuun, uskontoon, seksuaalisiin suuntautumiseen sekä itsensä ilmaisemisen, se on kaikista hulluin toi viimeisin, mutta siis näihin kaikkiin niin kuin, niin mun mielestä ainakin niin kuin, kaikista parhaat vitsit, esimerkiksi stand-upissa, niin nehän on juurikin noihin asioihin, niin kuin, niissä porauduttaa noihin juttuihin ja nauretaan sille. Ja YouTube ei niin kuin halua tätä. YouTube haluaa näitä kissavideoita tai sitten sitä, kun naiset, tai no ilmeisesti myös miehet, näyttelee meikkejä ja meikkailee. Eihän tässä ole mitään järkeä, että jos ensinnäkin sivuston palvelun nimi on Juu, ja niin jos et sä saa olla se juu, niin ei. Ei, en mä niinku, ei tää enää niinku, tää vetää niinku sanattomaksi tämmönen, miskä sitä se nyt voisi sanoa, kun mulla on no englanninkieliset sanat on enemmänkin, mä en pysty suomentamaan mitään, mut siis niinku, just tämmönen holhoaminen, niin, olisiko se holhoaminen justiin se, että ylhäältä päin sanotaan sulle, että minkälainen sä saat olla videoilla, mitä sä saat tehdä videoilla, mitä sä saat sanoa videoilla, mitä mielipidettä sä saat ylläpitää sun kanava. Siis ei tässä ole mitään. Siis YouTube menee tämän kanssa niin kuin aivan niin väärään suuntaan kuin olla ja voi. Ja siellä tiedetään, että minkälaisia ihmisiä siellä on johdossa, niin ei tämä tule tästä ainakaan kääntymään parempaan suuntaan. Ja tämä aiheuttaa nimenomaan sen, että YouTubea ei kohta enää ole, vaikka se kuulostaa tosi hölmöltä sanoa vielä, koska miljoonittain ihmisiä on siellä koko ajan ja kanavia perustetaan uusia koko ajan ja näin poispäin. Ja se on niinku yksi maailman suurin verkkosivu tällä hetkellä, mutta siis se justiin, että koska ne rajoittaa, niin kyllä sieltä lähtee sitten ne ihmiset poiskin, jotka vaan katsoo niitä videoita, silloin siinä vaiheessa ainakin, kun ne videon tekijät lähtee, että ei tässä niinku muuta enää voi, ei, siis, koska mä uskon, että moni muukin, vaikka tekisi tietokoneaiheisiin, tietotekniikka-aiheisiin videoita, niin siellä on kuitenkin alkaa niin kuin olemaan se painostava ilmapiiri siinä tekemisessä. Sä et enää ole niin kuin, sä et ole tavallaan niin kuin se, joka päättää, mitä siinä videolla on. Koska sun pitää kiinnittää huomiota, ettei siinä ainakaan ole näitä
mitä vaan asioita, mitä YouTube 1-2 päättää, että niitä ei saa sit videolla olla. Niin ethän sä silloin enää ole se itsesi herra siinä vaiheessa. Ja niinku, miksi sä haluaisit niinku viedä itseltä sen vapauden pois tai antaa sen vapauden pois, että kun sä luot videoita, niin sun täytyy tarkkaan miettiä, mitä siinä tulee. Jos sä teet jotain live-lähetystä, vaikka missä on sitten tota noin niin, videopuheluita muiden ihmisten kanssa, niin pidät sä ennen sitä tota lähetystä sitten tota noin niin jonkunnäköisen puhuttelun, että näistä aiheista ei puhuta. Vai haluatko sä sitä, että sun vieraas siinä videolla pystyy sanomaan mitä haluaa? Ja sit sä kannat sen vastuun tai niinku pelkäät sitä, että mitenköhän YouTube reagoi. Et sulla on koko ajan pelko pyllyssä siinä kohtaa, kun tota noin, niin sä sitä sisältöä luot. Niin ei me oikeastaan voida tässä enää muuta. Tämäkin nyt tämä sääntö, minkä YouTube teki nytte eilen, ja mikä tuli heti voimaan, niin tota noin, niin siinähän, sehän ei periaatteessa koske esimerkiksi hirveän paljon mua, koska, no tietenkin joo, videot voidaan poistaa, kanava voidaan poistaa, mutta tota, ennen kaikkea on tota noin, niin näihin YouTube Partner Program, eli tässä mainostusohjelmassa mukana oleville iskee, että tota, ensimmäinen asia, mitä YouTube tulee tekemään, jos sun videoilla on tai on ollut, sulla saattaa olla jossain 10 vuotta vanhassa videossa joku semmoinen, mistä YouTube ei tykkää, niin sultahan lähtee mainokset. Eli ensiksi ottaa mainokset pois ja sitten tota, tai tavallaan jäädyttää ne mainokset. Ja jos niin kuin sun video vaikka ei ole poistettu sitä, mistä tämä koko juttu lähtee, niin sitten ne voi poistaa sen videon ja tai sitten ne voi poistaa koko kanavan. Eli jos sulla on enemmänkin semmoista sisältöä, missä sä kritisoit esimerkiksi homoilua tai homokulttuuria tai uskontoja, no en mä tiedä miten nyt sukupuolta tai ikää, no ehkä jotain feminismivastaisia tai feministikanavia tämmösiä. Mut siis niinku, mä en usko kyllä sitä, että tää millään tavalla liittyy feministeihin tai joihinkin Black Lives Matters-tyyppeihin tai mihinkään tämmösiin. Niinku, et ei, tää niinku, tämähän on hyökkäys meitä tavallisia valkoihoisia heteromiehiä vastaan. Siis tää on tätä. Tää on puhtaasti hyökkäys tavallisia kaduntallaajia kohtaan, jos niin voisi sanoa. Eli jos et saa jollakin tavalla, jos et niinku, periaatteessa ne haluaisi, että sä liityt tähän johonkin näistä. Eli silloin sä oot paras tubettaja, silloin sä oot se, mitä YouTube haluaa nähdä ja kuulla. Niin silloin sun pitää olla jollakin tavalla, sun pitää olla musta ihonen tai mikä tahansa ihonen, ja sun pitää olla jotain muuta uskontoa ennen kaikkea kuin kristitty, että tota, mielellään muslimi, se olisi niin kuin ihan huippua. Ja jos sä olisit homo, jos sä olisit muslimi, ja jos sä olisit vielä niin, homo, muslimi ja tummaihoinen mies, joka haluaa olla kaiken lisäksi vielä nainen. Niin silloin sä olisit se, mitä YouTube haluaa nähdä. Ja sit sulla tietenkin pitää olla jotain mielipiteitä poliittisesti, vaikka sitä, että sä oot Trumpia vastaan, ja sä vihaat tietenkin valkoihoisia heteromiehiä. Ja miksei myös naisia, mutta sitä näkyy harvemmin. Kyllähän tää tähän menee. Että YouTubesta pitää lähteä pois. Koska siis ei me saada, siis eihän tää hyödytä oikeesti yhtään ketään tää tämmönen. Jos mä nyt sanon vaikka tosiaan jotain homoksi mun videolla. Ja joku ei tiedä sitä, että mä saatan sanoa mun kaveri, että se on mun kaveri. Ja mä saatan sanoa, että hemmeti homo, hemmeti hintti. Ja se on vaan niinku tällainen, niinku, että joo, että se on jopa homo. Niin silloin se on niin kuin enemmän, vielä enemmän vitsi kuin se, että ei se olisi homo. Niin tämä nähdään sitten jossakin niin kuin näiden
puolesta loukkaantujien silmissä ja korvissa niin heti sellaisena asiana, että tämä pitää ilmi antaa. Ja YouTubehan lähtee sitten sen siihen ralliin mukaan saman tien. Ja meitä ei kuulla, meitä sisällöntuottajia siinä asiassa. Meitä ei tosiaankaan kuulla. Meiltä otetaan se video pois tai kanava lähtee, se vaan lähtee. Ja siitä tulee sähköposti ehkä, missä sitten sanotaan, että koska olet rikkonut yhteisösääntöjämme, niin toimimme näin. Niin, en mä tiedä. Ja justiin tää niinku, että ei tää niinku, tänhän, siis YouTuben pitäisi suojella meitä kaikkia. Ei sanella mitään tällaisia raakoja niinku heittoja, että jotain ei saa sanoa. Niin kuin ne alkuperäiset jutut oli silloin, että jos sä haluat tuohon mainosprogrammiin, eli YouTube Partner-programmiin mukaan, niin sä et saa puhua sellaisista asioista, kuten luonnon katastrofit. Siis eihän siis näiden ihmisten pitäisi olla kouluja käyneitä älykköjä, jotka tekee näitä ehtoja tuonne. Jos koulut suoltaa tollaisia ihmisiä, niin mitä siellä on tapahtunut? Mitä koulumaailmassa on tapahtunut? Että sieltä tosiaan niin kuin suoletaan ihmisiä, joilla on tommonen ajattelumaailma, että kaikki negatiivinen pitää sulkea pois. Tehdä kaikesta safe place. Et niinku, mitä helvettiä? Ja tosiaan, tää YouTube-juttu, niin tää ilmeisesti nyt alkaa niinku olemaan lopun alkua. Että mitä se nyt on ollut jo pari vuotta periaatteessa, että ollaanhan me monet YouTubettajat jo sitten niinku tultukin siihen lopputulokseen, että ainakin, jos ei nyt sitten vielä sitä loppua, niin ensimmäisiä nauloja sitten arkkuun, että kyllähän se menee siihen, että me tubettajat, on sitten katsojia tai sitten sisällöntuottajia, niin Ei me enää kestä tätä. Ei, tää menee ihan älyttömäksi. Että jos kerta YouTube ei pysty siihen, että se näkee meidät kokonaisuutena, eikä siten, että se laittaa viivoja siihen, että mihin sinä kuulut, ja jakaa meitä, niin